Moro, moro, se on Jarkko tässä taas. Olen tänään Egyptissä ja olen lähdössä aavikolle. Ajattelin kuvata siellä vähän videoa. Katsotaan mitä tässä tulee. Aavikolle lähdetään, siellä pitäisi ajaa mönkijällä ja sitten oli joku spiderbugi ja sitten maastoautolla. Ja katsotaan tuleeko tässä mitä tästä videosta. Mutta joo, nähdään sitten myöhemmin. Типа, да, требования властей. Стояли там, посчитали по 20 раз. Да, да, да. Ja sitten kun päästiin tuonne tukikohtaan, niin meillä oli ekana pian briefing, että mitä tehdään ja millä me ajetaan. Ja sitten lähdettiin ekana ajelemaan näillä, mitä nyt nämä onkaan, spiderbugit vai mitä nämä nyt onkaan. Noilla me ajettiin vaan semmonen reilu 10 minuutin lenkki. Ja sitten sen jälkeen lähdettiin ajamaan mönkijöillä. Kaikille tuli oma mönkiä ja näillä sitten lähdettiin aavikolla ajamaan. Ja määränpää oli semmonen beduiinite kylä. Siinä on joku 30-40 kilometriä matkaa, tunnin verran ajo noilla suunnille. Vauhti vähän vaihteli 40-60 välillä. Mönkijällä ajassa ei saanut kameraa käyttää, niin sen takia mä en nyt pitää point of view -pätkiä tähän voinut laittaa. Beduinien kylässä kuultiin vähän historiaa tästä, miten nämä elelee täällä ja mitä nämä tekee työkseen täällä. Eli nämä kasvattaa kameleita täällä pääosin. Mutta tämä kyseinen kylä on enemmän turisteille tarkoitettu. Pääs sitten kamelilla ratsastamaan ja tässä on siitä videokin sitten. Pero que era bom.
Kamelin ratsastuksen jälkeen päästiin näkemään, kun miten nämä tekee tämmöistä omaa perinteistä leipää. Aineosat on vain jauho, suola ja vesi, ja se paistetaan pannulla. Ja koska aavikolla ei ole puita, niin jostain se tuli pitää saada, niin kamelin paska toimii polttopuina niin sanotusti. Oli kyllä ihmeen hyvä leipä, tai eipä tässä mitään ihmeellistä ollut. Ei ollut paskan makua edes kyljessä. Tämmöistä meditsiina on niin tosi korsvaja. Затем есть человек, который наблюдает за колодцем, они живут в этой пустыне, они не кочуют, но тем не менее они живут рядом с водой. Leivän jälkeen päästiin maistamaan näiden omaa perinteistä teetä ja se oli kyllä yllättävän hyvä. Mä en ole mikään teen kovin iso ystävä, mutta tästä oli kyllä hyvä. Ja kaiken tämän jälkeen lähti ajamaan sitten takaisin ja siinähän tuli pimeä sitten, kun 5 aikaa lähti ajamaan ja 6 aikaa oltiin suunnilleen perillä. Sitten mentiin syömään ja sitten alkoi illan show. Siinä oli 3 erilaista tanssiesitystä ja tässä on pienet näytökset niistä. En tiedä, laitanko koko versiot YouTube.
Yeah.